tuo GTR-kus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 ku
Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään on heinäkuun ensimmäinen perjantai, eli se tarkoittaa, että on cruising night, joten me ollaan taas tultu, tai studying cruising, me ollaan tultu Olympiaterminaalille katselemaan autoja. Hetki sitten täällä ei ollut yhtään mitään ja sitten tuli hirveä rysäys ja nyt on koko mesta täynnä. Käytiin hakee kahvit tosta ja nyt mennään ihmettelemään katselemaan autoja, chillaillaan, hengaillaan, ei sen ihmeellisempää. Onko se paasima? Muistis. Mä en kerran näkee. On se. Mikä kilpa? Oliko vielä? Ei, kun toi on se mikä oli siellä. Aa, mikä oli siellä liikkeellä. Mä oon sen rikkonut lähinnä. Thank you.
hauskaa. Joo. Loppuks se taas? Näköjään. Muistaaks välillä tää loppu? Joo. Siinä on joku ihme tahto. Joo. Kato, hanhet on kasvanut. Siitä kun viimeksi nähtiin hanhia. Mm-hmm. Nyt on kyllä purkin valossa. Näkyyks mitään autoja missään muuta kuin hanhia? Ei oikein. Hanhispotti. Vihreä mustani. Toinen mustani. Hyvä spottailu tääkin. Käydään vähän ajamassa. Panameora. Taas mustankin. Mustankin on aika paljon täällä. Helsingissä. Mut toki tää on cruising, tai stadin cruising, nyt on jenkkiä on tapahtunut oikeesti. Potkulautailijoita. Niin se voi olla, että ihmiset vielä niin burgerit sinne, korvet ei tule jonossa. Mitäs täällä tapahtuu? No, siinä vähän liikaa kyydissä ihmisiä. Siinä oli takana 4 ihmistä. No siinä on kato joo. Taas Mustangin. Taas Mustangin. Taas pottaa autosta, niin ihan jees. Joo. Kerätään nyt eteenpäin. Eikö tää tuntuu ihan vatsan pohjassa? Ei, siinä oli muutama valopäivä. Löysi on kuin jengi. Senkin joku Porsche. On kyllä levottava täällä. Toi on mage. Niin nää. Se, että oliko se oikein palvelu, mikä tää on näin. No joo.